Huomenta vain kaikille. Täällä se on semmonen paikka, että jos ei ole vielä herännyt, niin kohta herää. Yrittäjän pitää aina välillä laittaa itsensä likkoon. Ajattelin, että tehdään näin laavantaa päivän kunniaksi ihan kirjaimellisesti. Vesi on suurin piirtein yhtä lämmintä kuin ilmakki. Suurin piirtein. Ei ole tällä paikalla vielä tullut käytyäkään uimassa, niin sulla on paha kokeiltua tämäkin. Ei kun järveen. Raetista on vesi. Näin talavella. Se on moro. Vähän karu on tämä minun uimakoppi, mutta tässäkään ei ole mitään uutta. Muuten pikkusen virtoa päivä. Sen verran jää virtoa tuosta avantouinnista, että siirretään sitä tänne kaapantekkoon niin vähäsen. Meillä on rakettimyynti Aakin nyt viikonloppuna, eli laavantaina 9:30 ja sunnuntaina 10:30. Ja kun vanhasta muistista tietää, että maanantai on ihan se ruuhkasin päivä, niin koitetaan pikkusen houkutella asiakkaita käymään nyt viikonloppuna. Niin ei maanantaina tulisi niin hirveätä painetta sitten. Eli ne jotka malttaa lähteä liikenteeseen nyt viikonloppuna, niin molempina päivinä raketin ostaneiden kesken arvotaan yksi kappale tämmösiä punakonemerkkisiä viuhkapatoja. 69,90 arvo. Eli sekä lauantaina että sunnuntaina raketin ostaneiden kesken tämmönen jakosi. Se on muuten moro.